Olemme siis Tykkimäellä täällä Kouvolassa ja ensimmäistä kertaa elämässäni, ehkä me muutkin täällä mukaan lukien kaikki läsnäolijat ovat ensimmäistä kertaa esiintymässä tällaisessa huvipuistoympäristössä. Hieman jännittää jo. Poikkeuksena on tänään semmoinen tilanne, että Jari Laitinen on sairastunut vatsatautiin ja hän ei pääse tänään millään soittamaan kanssamme. Miten niin eilen sait tietää? Ei voi valittaa. Ei voikaan. Voisi olla bussissakin vasta niin. Silleen. Pitäis vaihtaa puteita. Niin silleen, kutsutaan bussia. Mä oon muuten menossa keikalla. Joo. Meillä on täällä vieraileva basisti. Sieltä voit kääntää kameran sinne. Jussihan se oli, eikö se ollut? Moro. Jussi. Sukunimeen muistetaan. Karhu. Karhujoki. Meillä onkin ollut Turun suunnan toi Karhumaan Antti, että karhuja piisaa. Sieltä päin. Mitä se oli? Kello oli jotain 2, kun toi Lauri soitti mulle. Mahdollisesti huomioisi keikka ja lähdenkö vetään. Ajattelin, että miksei. Että hyvä porukka ja hauska haastaa vähän itseään. Ja sitten yöllä vaan treenata biisit ja tänään keikalle. Niin. Ne on nyt hallussa. Kyllä. Tosi. Se on kyllä. On tulossa. Tarvitsetko Lauri tuossa keihäkärjestä ryhtyä niinku... Vai? En mä soita riffiä. Kumpi sä oot? Ai keihän kärki? Niin. Joo. Siis, et sä näitä hei? Karhukieli? Lintukieli? Joo. Mä menen tuolla. Hyvä jätkä. Olette hyviä jätkä. Hyvän näköistä. Hyvän näköistä tolkua. Eipä tässä kyllä kelpaista kahdesta räimimään näkyä. Ei. Mun mielestä oli hyvä kuuntelu näissä nyt. Kuitenkin viime kertaa verrattuna, kun ollaan ulkotilassa, niin se on aina hiukan iisimpää. Ei tule sitä huoneen. Paitsi Snareen tuli ihan hirvittävä se takaseen. Aika. Joo. Niin. Eikö siinä takana sellainen vaneriseinä, missä on se sirkuksen kuorta? Se siitä tuli niinku aika hyvin. Mutta muuten kaikki toimii niinku akustisesti tosi mukavasti. Joo. Toh nyt niinku akkari vai sähkispannotteen? Mulla on niinku, mä tiedän biisilistaa sieltä. Sekä että mun mielestä, että... Mut jos, kun se kretsi ei nyt pysy vireen, niin sit se menee jonnekin kitaraseen päälle. Ihan niinku... Sä vaihdat varmaan kuitenkin kielet sillä lailla yks kerrallaan, että kaikkia kerrallaan. Joo, yks kerrallaan. Kun siinä on nimittäin se, saattaa olla yhdessä talla. Joo, mä huomasin, että se tekee sen, niin mä en vaihtanut nimenomaan kaikki. Tai sillä ei kaikki pois. Ja... Niin justi, eikö kannata kyllä sit... Kaurautakin kärsii siitä. Joo. Viimekertaisesta stressaantuneena mä otin 2 viritin mukaan ja mä oon nyt rääkännyt tätä kretsiä tässä pitkin päivää. Niin mä olen sen jälkeen näitä kieliä venyttänyt niinku aivan helvetisti ja aika kovakouraisestikin. Nyt se niinku tuntuu, että se pitäisi. Ja se, että nyt se otettiin tähän niinku ilmastoon jo niinku varmaan yli tunti sitten. Että se on ehtinyt vähän niinku asettua. Viimeksi hän oli sen verran kiirus, että se tuli melkein suoraan laukusta. Spesiaalikeikka. On. Tosi kivaa. Pyytäkää vaikka Juha antaa joku merkki sitten, kun olette valmiina. Se on noin 2 minsaa se alku. Ai nyt se lyheni jo mitään. Joo, se lyheni. Mä lyhennän sitten vielä tosta vauhdista vähän. Mikä? Se on se alkunauma. Ai tulee alkunauma. Niin sieltä tulee siis talonauma. Onks tää niinku mikä valmius? Ihan koska on. Joo, mä heitän Manulle merkin, niin se kestää noin pari minsaa sen avulla. Nonni. Nauttikaa, nyt on mielenkiintoista tietysti. Kyllä. Mä en ois noin ihan positiivisella mielellä ollenkaan. Meillä on väärä mies passussa tänään ja... Ootteko se huomannut? Ei kyllä kukaan huomannut. Se vaan ajo parra. Hei. Hyvä keikka. Hyvä keikka. Hyvä keikka. Vedätkö sä muuten sormilla lekulla sen eikä... Vähän vaihtelee biiteen. Yeah.
miksi te olette paljon ääntä. Teitä ei luota mukaan. Onko ollut mukavaa? Desibelit laski oli 10 saman tien. Iso kiitos 2 tulee edessä. Ja bänkikaan ekkaan kertaa. Joo, niin oli. Oli hienoa. Ja hyvissä puitteissa. Joo, kyllä tommoselle yleisölle on ainakin osuutta. Sitten edun. Ja ulkoa. Ulkoa on niin parassa. Niin, ulkoa. Paitsi jos tossa on rumpusa. No eikö se ollut aika hyvä porukka, hä? Oli. Oli ihan sika hyvä porukka. Se porukka oli tosi hyvä ja melkein teitte hyvää työtä. Oli ihan täynnä, niin se on aina mahtavaa. Kyllä. Sä näytit nauttivan tuosta. Pää heilu siellä ja ehkä vetää. Mä väitän, että... No, ainakaan mä en itse pysty silloin soittamaan niin hyvin, jos on niinku ihan jäykkänä. Miten jäi Laurilla käteen? Keikosta. 2 piuhaa. Fiilis on kaikkensa antanut, koska oli todella kuuma. Jokainen hikos varmaan itsensä aivan kuiviin. Ei vaan ollut hyvä keikka ja aivan mahtava yleisö, oli mukava soittaa. Ja hyvä mieli. Tästä on hyvä jatkaa vielä sitten Kemiin, joka on meidän kesän viimeinen festarikeikka. Tämä on isoin festari meillä tänä kesänä.